Joo, miten menee? Sosa mitäs täällä ja tänään mä ajattelin, että me testataan, että miten tämmönen korjauskynä toimii. Elikäs viime videoon joku heitti kommenttia, että onko mulla tämmöisestä kokemusta ja jos on, niin miten toimii, mutta mulla ei ole minkäänlaista kokemusta. Niin mä ajattelin, että me nyt yhdessä kokeillaan, että miten tämmönen pelaa. Ja tätä auto on varmaan vahattu oma eli-ikänsä aikana ainakin 50 kertaa. Niin täältä on kulunut puhki täältä tankkausluukun reunoilta. Niin mä ajattelin nyt koittaa siveltimellä, jos sais ton tosta piiloo. Ja siis tämä on ihan vaan mastoni tämmönen korjauskynä. Tää maksoi mun mielestä alle 10 ja mä katson koodilla netistä, että mikä sävy käy tähän autoon. Täällähän mulla on auto oma color code SU. Niin mä syötin toiselle sivuille ja sitten vuosivalliin ja sitten se sanoi, että tämä. Siinä on, että ei täysi vastaavuus sävyssä, mutta erittäin lähellä tuota sävyä. Niin mä ajattelin nyt, että me yhdessä testataan, että miten tämmönen pelaa ja näin. Ja mä menin kans ja tilasin tähän uudet vanteet, eli väliaikaiset vanteet ensi kesäksi, koska mun on tarkoitus kunnostaa nämä vanteet ja ehkä maalata eri sävyllä. Ja se on kumminkin aikaa vievää hommaa ja mä haluan tässä rauhassa ja kunnolla. Niin mä tilasin nyt ensi kesäksi samoilla spekseillä toiset vanteet. Ja ne on replikavanteet, mutta ne menee ihan hyvin tässä näin, kun kunnostetaan nämä vanteet. Ja niitten pitäisi tulla toivottavasti aika pian tehtaalta, niin saadaan ensi kesäksi tähän alle. Nuo vanteet olisi siis tarkoitus sitten avata tuosta irti. Ja mä otan varmaan nuo kumikki tosta päältä, mä heitän ne niille toisille vanteille. Niin otetaan ne pois ja kunnostetaan ne, ja näin. En kerro vielä mitkä vanteet tilasin, näette sitten, kun ne tulee. Ja mä testailin tätä jo vähän ja mä totesin, että tää pensselipuoli on parempi. Tää toinen oli semmonen neula ja siitä tuli mun mielestä ihan liian paljon maalia kerralla. Niin mä totesin tämän paremmaksi. Ja nyt sitten vaan aletaan tästä pistämään tuohon. Ja varmaan pari kolme kerrosta saa pistää. Kyllä se ainakin peittää. Ja on aika lähellä sävy. En tiedä miten kamerassa näkyy, mutta en mä ainakaan silmällä erota, että siinä olisi eri sävy. Tämmönen siitä nyt tuli. Aika hyvin korjaus. Vähän tietenkin kun pensillä vetää, niin siinä on tuommoista epätasaisuutta, mutta jos siihen vetää pari kerrosta, niin sitten varovasti vetää jollakin vesihiomapaperilla. Niin mä uskon, että siitä saa ihan hyvää ja aika huomaamattomaa. Vähän tuosta vielä kultaa läpi. Mä annan sen kuivua ja pistän siihen toisen kerroksen, mutta hyvältä tää vaikuttaa. Tuossa on yksi naarmu, mihin mä kokeilin tuolla neulalla ja siihen tuli aivan liian reilusti. Mä koitan varmaan vähän vesihioa tuota. Mutta siis tuota kai huomaan näin kauempaa yhtään. Ollaan hyvä korjata tuommoisia pikkunaarmuja ja näin, mutta. Ja niinkin täälläkin on joskus korjattu. Mutta se ei ole kyllä ollut sama sävy ollenkaan. Tai ei sitä tiedä, jos se on ollutkin sama sävy, mutta se on muuttunut ton väriseksi. Siitä tuli kyllä kohtuu hyvä. Tuolla on näköjään autovahaa jäänyt. Jos tekee pieni korjauksia, eikä ole näyttelyauto, niin tää on ihan hyvä omasta mielestäni. Me voitais nyt napata nuo vanteet irti. Ja nuo renkaat siis menee niihin uusiin vanteisiin, mitkä tulee sitten luultavasti tämän viikon lopussa tai ensi viikolla. Napataan nuo irti ja jätänkö mä tämän auto sitten pukkien päälle. Vaihanko mä varastosta ne Mondeo Sansepoi vanteet ja lyön ne hetkeksi alle. Mä tämän kyllä lyön ne hetkeksi alle. Niin saatan kumminkin renkaille, jos tarvii liikuttaa. Jos tulee joku ongelma, että tarvii joku toisen auto saa tänne talliin, niin saa sitten ajettua tän pois eestä. No niin, nyt meillä on täällä Mondeo vanhat Stansepoi-vanteet kannettu sisälle. Ja mä olisin varmaan nää löynyt väliaikaisiksi vanteiksi, mutta näissä ei ihan speksit passaa. Tai no nää kaksi olisi kyllä käynyt, mutta nää on liian kapeet ja väärällä ET:llä ja näin. Eli tuossa on kaikki nyt 9 leveitä. Tuo on 8 leviä, tää on 9 leviä. ET20 ja olikohan ET25. Jos se nyt ihan väärin muista. Mutta siis jos olisi ollut 4 tämmöistä 9 leveitä, niin nääkin olisi periaatteessa käynyt. Näissä on kyllä tämmöisiä käyttöjäläkiä. Tämmösiä näin. Niin mä päätin sitten tilata ihan uudet vanteet suoraan. Ja näin. Nyt meidän pitäisi lyödä nuo alle tuohon siksi aikaa, että ne uudet vanteet tulee. Ja sen takia, että me saadaan renkaat näiltä vanteilta pois. Ja nuo renkaat sitten uusille vanteille. Thank you.
No ei tää nyt näilläkään pahan näköinen oo. Harmi vaan kun näissä on jälkiä ja sitten nuo toiset vanteet on liian kapeet. Joo, se karkas. No toinen puoli meni ainakin. Meneekin. Nyt meillä alkaisi olla nämä kunnostettavat vanteet irti. Nämä oli Schmidt-vanteet. Eli siis nämä ei ole replikavanteet, nämä on siis ihan aitoa tavaraa. Ja nyt meillä on nämä Mondeon vanhat Stansiboy-vanteet täällä alla. Ja nyt niin kuin tästä eestä näkee, niin näissä ei oikein speksit istu. Takavanteet on ihan hyvät. Jos olisi 4 tommosta, niin se olisi ihan hyvä. Mutta niin kuin nämä etuvanteet on tuuman kapeammat, niin ei ole fitmentti oikein kohdalla. Mutta ne uudet vanteet, mitkä tulee, niin ne on samalla spekseillä, mitkä nämä. Nyt siis näistä renkaat irti, sitten näitä pääsee kunnostaa. Ja sitten nämä renkaat laitetaan niille uusille vanteille, mitkä tulee. Ja nyt me voitaisiin muuten katsoa, mitä sille maalille kuuluu täällä bensaluukun vieressä. Se alkaa olemaan kuivaa, eikä se silleen tuosta paista esille. Mä en tiedä miten kamerassa näkyy, mutta ei sitä silmällä silleen huomaa, että se olisi edes paikka maalattu. Että ihan toimivaa maalia, mutta sitten jos on keskellä täällä jossakin, niin kuin olisi konepellissä kiveen isku, niin kyllä se näkyy siitä jossain keskeltä tuosta paikkaa. Mutta niin kuin tässäkin näkee tämän tuosta noin, että tuohon on töpötetty vähän se. Mutta tää video alkaa olla tässä. Paina tykkää, jos tykkäsit, ja jos haluat tilailla lisää videoita, niin tilaile lisää. Ja me nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on tältä erää taas. Moro!